Mulle maksetaan fyrkkaa käytännössä tästä, että mä lapioin paskaa. Tossa. Oho, tästä on ihan lime. Kato, siitä alkaa auennut jo vähän sen. Tulla jo. Ja jatsia. Toisaalta nimeltä tätä sanaa brasilian kielellä, anteeksi portugalin kielellä, dedo de gorilla, eli gorillan sormi. Mutta tänään toivon vielä flunssasta, tätä aika hyvin toimii tääkin. Flunssasta toivon, otetaan ihan chillisti tänään. Ei treenata. Tänään meillä on kameran takana Elmo, mun uusi paras kaveri. Näytä sitten vähän se. Joo. What's ja up? Elmo, mun uusi paras kaveri, ja Elmosta tulette kuulemaan sitten näissä vlogeissa paljon. Tullaan töhöille kaiken näköistä. Ja jos tänään tehtäisiin sellainen chilli farmilogi, näytetään vähän mitä kaikkea meillä täällä on, mitä meiltä löytyy, mitä me tarvitaan. Siellä näkyy meidän ulolliset ratsut, Mimosa ja Alice. Vähän hävettää ehkä näyttää tällä hetkellä, mutta ne ei voi hirveän hyvin, mutta ne tulee voimaan hyvin, koska meillä on työntekijöitä täällä nyt, mutta tässä on tällainen pieni appelsiinipuu. Nää pitäisi kaikki vetää sitä rikkaruohot tästä. Täältä näet ehkä vähän paremmin. Meillä on täällä. Oho, tästä on ihan lime. Kato, siitä alkaa auennut jo vähän sen. Tulla jo. Perkaa, otetaan toi lime tuosta irti, koska se ei tuosta selviä enää. Meillä löytyy limepuuta, meiltä löytyy appelsiinipuuta, meillä löytyy varmaan 10 banaanipuuta, erilaisia marjapuskia, amora, se on semmoinen karhuvatukka tyylinen, se on mun lempparimarja. Niitä meillä on aika monta. Meillä on tosi paljon plantaseja, joissa mä en edes tiedä mitä ne on, tai brasililaisia juttuja, vaan laitettiin meillä setit valmiiksi tänne, mutta plantaset voi aika huonosti, joten seuraavassa farmilogi-jaksossa toivottavasti mä voisin näyttää teille vähän paremmin, mitä kaikkea meiltä kasvaa. Mä haluan rakennuttaa tonne kanalan, tonne niinku nurkkaan. Ja tietenkään, kun se on testotiimo rakentaa kanalan, niin ei se tule olemaan mikään normi kanala. Se ei tule olemaan jotain niinku häröä jollain tasolla. Kyllä mä tiedän, mitä mä... Mut sit tulee siisti sit joskus. Mut se on tosi siisti juttu, niinku kanat. Mä tykätän eläimistä. Mut kui siistiä, että sä oot oikeesti luonnollisia isoja kananmunia, itse ruokitsemia, ei mitään häkkikanajuttui, saat ite omaa proteiinisaantia. Kui siisti se on, jos mä saan 10 kananmunaa vaikka tuolta, niin se on hyvä määrä protskua päivässä. Proteiini on kallista ja mä omavaraisesti sitä tuotan. Se on niinku tosi magia juttu. Ja kaikki omasta maasta, niin... Siinä on oma rakkaus ja se, että sä näet, kun se tulee ja näin, niin se, siinä on oma juttuunsa. Käät sä sieltä kanan paskassa ja sitten vähän poimimassa pyyhit sitä siitä pois, tietsä, ja... On siinä. Ai niin muuta, nyt mä muistin. Meillä on tulossa, tiedätkö sä paljon kelloa yhtään? Koska meillä on tulossa kamera-asentaja. 3:50. Okei, se puhui jostain 4:00, eli luultavasti 5:00 Brasilian aikaa. Näiden aikataulussa. Niin, eli Brasiliassa ollaan myös. Niin. Mutta joo, kamera-asentaja. Meillä kävi itse sellainen onnettomuus, että meidän yksi rottweileri, niin me ei tiedetä, mitä se tapahtuu. Eli se on ehkä jäänyt auton alle, ehkä joku on tullut satuttaa, ehkä se on tippunut jostain, se on kiipeillyt tai jotain. Tosi huonossa kunnossa, siellä on lonkassakin täällä murtunut. Arpia naama täynnä, kylki täynnä, syviä haavoja. Joten se oli yhden yön vai kaksi yötä. Kaus oli, kaksi yötä. Kaksi päivää, yhden yö. Joo, sairaalassa siis. Jep. Hoidossa ja... Näin, eli vähän nyt tarvitaan nyt vähän kameraa. Meillä on muutenkin ollut vähän kaikkea sellaisia tilanteita, että ei oikein tiedä mitä on tapahtunut, niin okei, sitten näkee kameroista ja tälleen. Siellä naapuri tonttia rakennetaan. Siitä vaan joku, jos joku oikeasti haluaa kovasti, niin voitte ostaa sitä naapurista tontti. En suosittele, mä en halua suomalaisia naapureita. Mä tulen olla ihan vitun ärsyttävää, jos sä tohon muutat. Tää siitä meistä tulee parhaimpia kavereita.
Moni varmaan ajattelisi, että se on siistiä asua testotiimon naapurissa. Niinhän sä luulet. Mutta jos sä oikeesti tietäisi, millainen sekopää mä olisin, sä et halus asua mun naapurissa. Joten onnea vaan sille, joka ton ostaa tosta. Tää, mitä mä haluaisin tähän, ei oo siis nyt prioriteetti ykkönen, mutta... Tää on tyrmä. Tää on vankila. Tää on kammio. Tää on paikka, jossa sulla tulee huono olo. Niin tää pitäis taitella sen mukaisesti. Mä ajattelin laittaa, kun meillä on täällä tällaisia pieniä ikkunoita valoa varten, niin me tullaan laittaa sinne sisäpuolelle kaltereita ikkunoihin. Ihan vaan sen takia, että sulla tulee sellainen fiilis, että vittu, mä oon vankilas. Lomaa tunnelma. Joo, siis ihan oikeastaan laitetaan kalterit sinne ja jotain sellaista kalteria, tulta, helvetti pitäisi vähän niin piirtää tähän kuvioon. Elikkä mutta kaikki aikana me ollaan oltu täällä vasta oikeasti ihan, me ollaan oltu täällä hetkonen. Tammikuu, joulukuu, marraskuu, syys, loka. Viisi, kuusi kuukautta, ehkä puoli vuotta ollaan oltu täällä. Ja täällä ei ollut, siis tää ei ollut ollenkaan valmis, toi ei ollut valmis. Kaikki oli pitkäpäin vittu, meillä ei ollut mitään huonekaluja kuusi kuukautta sitten. Ei ollut mitään huonekaluja, ei keittiöi mitään. Eikä me aloitettiin tavallaan nollasta, niin ollaan me sillä lailla, jos miettii, niin päästy jo puolessa vuodessa pitkälle, että meillä on täällä jo vittu kommunit ja kaikki. Sitten kun sä oot paljon saanut hyvää, niin joskus sitä vaan pitää lapioida paskaa. Ja sitä me lähdetään seuraavaksi tekemään. Lapioida paskaa vähän, sen näette ihan konkreettisesti, mitä se tarkoittaa. Mä tästä semmonen kottikärry. Toisaalta nimeltä paskakärry. Mä en tiedä Aliksella on tullut vähän enemmän sontaa nyt. Mutta se on vähän levittänytkin tätä tänne nyt. Ei hyvä. Ei hyvä. Ai ai. Sontaa mä lapioin vaan. Tiedättekö, kun mulla aina sanotaan, että Timo, sä oot ihan vitun pelle. Niin on. Mä oon vitun pelle, mutta minä olen ammattilaisvitun pelle. Ja mikä ero tässä kahdella on se, että ammattilaisvitun pellelle maksetaan rahaa tosta vitun pelleilystä. Mulle maksetaan fyrkkaa käytännössä tästä, että mä lapioin paskaa. Heppa juttuja. Oikeesti mä teen tän yhden kerran vaan tälle kameralle, siis mä nakitan Elmon tähän hommaan, eli tänne ei. Mutta tätä nää kommunilaiset tulee siis tekemään paljon, että ne tulee pitää eläimistä huolta, ne keräilee paskaa pihalta ja pitää huolta, että kaikilla eläimillä on kaikki mitä ne tarvitsee ja jotkut tekee kuvaushommia, seuraa mun kameran kanssa niinku Elmo. Jotkut taas sitten hoitavat kotia, toiset hoitavat verkkosivuja, toiset erittää kuvia mulle, toiset paljastetaanko me meidän suuri salaisuus nyt. Viittikö? Ihan se ei ole vielä varmaa. Tässä jaksossa vielä. Niin ei välttämättä vielä. Katsotaan seuraavassa jaksossa. Meillä on tosi siisti juttu tulossa. Mutta se on niinku, no se on 95% varmaa, että se tulee tapahtua. Ja vituksella se tulee menemään, mutta sitten tulee hauskaa. Mut me ei paljasteta sitä vielä. Ei vielä. Täällä oli nyt jotain hassumpaa kakkaa tällä hevosella nyt jostain syystä. Vähän löysää. Oi voi. Tätä purua. Meidän pitää ostaa sen sahanpurukone, millä me saadaan teetettyä sitä lisää sitten. Oh yeah! Sitten. Hei, mä tiedän mitä te ajattelitte. Mä sanon koko ajan. Ja sitten. No niin. No terve. Tule vaan Buller. Bullero.
ullero. Jaha. Ja tässä on trolli. No niin, ootko sä kiukkunen? Ai teillä on nälkä. Ne pitää ääntä, kun niillä on nälkä, ne halutaan hyvää. Wee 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 wee. Osaatko sanoa jotain? Mitä tyyppi? Joo, tämmönen lintuaita, jos me rakennettiin tänne linnuille. Tykkäävät olla. Elikkä ennenhän nämä linnut asuu niin kuin meidän talon sisällä. Joka on tosi kiva niille. Me kommunikoitiin ja sen takia ne on niin läheisiä meidän kanssa, että ne on koko ajan olkapäällä tälleen. Mutta ne ei ikinä tuntenut oikeat luontoa. Et nyt kun ne tuli tänne, ne tuntee veden, tuulen, ukkosen näkee ja tuntee, kun se tärisee täällä. Eli, no niin, ei tapella. Tää halu vähän omia mua. Se ei halu jakaa mua kellekään. Ai niin, sä oot vähän mustasukkainen. Ootko sä vähän mustasukkainen? Oletko mustasukkainen? Joo, ne on nyt aika äänekkäitä. Eikö olla oltu teidän kanssa tarpeeksi vai sitäkö mieltä oot? Sitten koirat, heillä on ruoka-aika. Tää pieni kaveri tässä, se on Michael Mikke. Se on viikon ehkä ollut meillä, vähän yli viikon meillä vasta. On varmaan kohta pari viikkoa. No kohta varmaan pari viikkoa, se on kadulta pelastettu. Tosi kiltti oli, että Riiviö vähän se, sillä on vielä paljon opiskeltavaa tai oppittavaa tästä. Mutta se seuraa näitä kahta toista toheloa ja kehittyy niiden mukana. Tässä on Lucifer. Lucy. Se on Lucifer on 9, no on 9 kuukautta sen rotikat. Joo, rapapaino 38. Joo, ei. 8 vaan? Joo vaan, luuspainoinen. Oliko se 4? Mä luulen, että se on 48. 48, se paperissa. Tossa se lukee. Ja Rafael oli sitten siellä onnettomuudessa, että sillä on vähän naamassa vähän arkea. Gangsta jäljet. 8,5 kiloa painaa. On hyvä, on. Sitten mennään katsomaan meidän kissoa. Meillä on 4 kissaa täällä ja 2 kissaa sitten tuolla kommuuniasunnossa. Laitan tuon kiinni tuosta. Kissat saa tänään koiran ruokaa. Tässä on Jeffrey. Se on kissojen kuningas. Se on ainut homo. Eli Jeffrey on nimetty Jeffrey Starin mukaan. Sitten meiltä löytyy kaksi kissaa. Siellä on Elvis ja Kurt. Kurtsi. Eikä nämä kaikki kolme on veljeksiä, nämä siamilaiset vaaleet. Ja sitten meiltä löytyy, mä näytän Ossin tuosta. Ota Ossi näyttää, se on vähän kameralle. Ja sitten meiltä löytyy Ozzy. Tämä on nimetty Ozzy Osbornin mukaan, eli sut on nimetty semmoisen huumehörhen mukaan, niin. Ossi me löydettiin siis mun salilta, että se oli vaan joku oli heittänyt sen sinne kuumana päivänä, että se oli ihan aliravittu, oli nesteytetty, se olisi kuollut siihen aika nopeasti, että sitten me otettiin Ossi. Joo, Ossi tuli meille. Sitten vielä 2 kissaa toisessa osoitteessa. Joo, sitten me, oliko se nyt eilen vai toisessa päivänä? Eilen tuli sitten taas 2 lisäkissaa. Melissa nappasi jostain kadulta. Ihan pieni kissanpentu. Voidaan näyttää ne vielä tässä loppujaksosta sitten. Chester ja Bob. Niin, eli heidät nimettiin Chester Benningtonin mukaan ja Bob Marleyn mukaan. Eli kaikki kissat on artistien mukaan nimetty. All Sprite. Lähdetäänkö vähän harjoittaa heppupoja? Let's go. Sitten. Appa. Okei. Kokeillaan se vähän.
Ai sä haluisit kans mimosa ulos vai? Elikkä vähän... Taitaa olla mimosa vähän mustasukkainen. Ei päässyt ulos. Tätä pitää vähän harjoittaa. Tää ei ollut käytössä 2 vuoteen tää hevonen työkäytössä. Oho, kato herra jestas. Se tuli siihen asti. Oi, älä nyt tipu mimosa. Oi helvetti. Ei helvetti. Jaa, sit on heppailtu. On niin saatana kuuma päivä. Tultiin kaupasta hakemaan vähän safkaa. Meikäläinen pumppas pikkusen Gatoradea vähän varastoon. Mä oon hordaaja, mä hordaan kaikkea. Mä vaan otan kaikkea stäkkää siinä. Mitä stäkkää? Mitäs mun tarviinkin elektrolyyttää sokeria? Sitten mulla on Gatoradea. Ja mulla on sitä tarpeeksi. Ja tultiin hakemaan vähän ruokaa taas kommuuniin ja toki siinä on aika kauniita viinirypäleitä. Yksi idioottimaisimpia asioita, mitä välillä ihmiset kuulee. Lasillinen viiniä on terveellistä per päivä. Okei. Miksi? No kun siinä viinissä on flavonoideja niistä marjoista, rypäleistä. No, miksi et sä syö niitä rypäleitä vaan? Siis miksi sun täytyy laittaa sinne sitä puhdistusainetta? Puhdista sun aivot sillä alkoholilla. Se on vähän sama asia kuin heittäis heroinin sekaan yhden multivitamiinin puolen tabletin. Siksi sä tykität sitä sinne ja sanot, oh jee, mutta hei, tässä on vitamiini, tää on terveellistä. Päivä 8, on nähnyt kaikennäköisiä banaaneja ja hedelmiä ja oljoita. Eilen näitä liskon teillä. Mitä oot tykännyt olla Brasiliassa? Ihan siisti. Mulla on kans yksi kysymys Elmolle. Kauan sä oot seurannut Timoa? Vuoden ainakin. Vuoden ainakin? Niin. Mut et sen kauan. Toi on aika paha. Niin, äijä ei tiedä musta mitään millainen sekopä mä oikeesti oon. Äijä tuli ihan sokkoon tänne. Mut Elmot ja Timot tulee aina hyvin toimeen. Jep, se on semmonen luonnonlaki. Mä oon just sanomassa, että Elmo on true follower, kun se tuli tänne asti. Ei kun ihan oikeesti. Mä saan joka päivä niin kun, hakemuksia vielä edelleen tuosta. Ja Elmo laittoi mulle hakemuksen. Mä vaan sanon suoraan Melissa, että nyt mä löysin yhden. Mä haluun tän tänne. Et siinä on vaan niinku, siinä vaan klikkas jotain. Niin sit mä valitsin Elmon. Yleensä meillä on siellä pidempi haastatteluprosessi ihan, että... Luumu on paras maku. Ja nämä on hyviä. Nämä on mulle. Ne on iso. Tässä ei osta sitä meidän merkki. Tässä on tätä merkki. Jäi sitä mukaan. Papajan makunen jogurtti. Tää on kova. Tässä on lakkuvasti. Me tarvitaan joku tiiminimi. Timo ja Elmo. Teho-tiimi. Teho ja töhö. Mut ette tiedä kumpi on kumpi. Teho ja töhö. Sehän voisi olla hyvä. Teho ja töhö. Me voidaan vaan vaihdella ne roolit. Te voitte päättää, että kumpi on teho ja kumpi on töhö missäkin jaksossa. Jäätelöä pitää hakea tänään. Tänään on niin saatana. Onko täällä assaito? Vittu, tässä on hyvä. Löytyykö täältä kaapista? Ai mitä? Asaita, niinku tuolta. Löytyy asai kans. Juu. Mähän ostin täältä sitä sulle ja mä söin sen kaiken itse. Mut lihaa tarviiko? Riisi siellä on. Jotain grillimausteita voisi olla nappaa. Jep. Napataan lihaa tosta. Voidaan pyytää vaikka lihaa pari eri pakettia, niin yksi paketti meille yksi teille. Tyylisesti. Okei, elikkä... 2 settiä vettä, Gatoradea, leipää, nää pähkinät linnuille, kissaruokaa, passionhedelmää, lisää leipää, suvialusmakaronia, banaani, jogurtti, asaita, tuorejuustoja, juustoja, jauhelihaa, jätskiä. Nää on vähän kuin mulle nää jätskit, mä oon äsken ollut syömishäiriö.
Mä en voi sille mitään. En mä voi sille mitään. Mun syömishäiriö vaan syöt on mun puolesta. En mä tiedä voi sille mitään. Mut tällaista tänään. Tää leipä on törkeen hyvää. Löytyykökin kalkkunaa? Voi vittu. Onks muuten kalkkuna? Missä? Et sä hakenut kalkkunaa? No, minä haen. Ei mitään. Se unohtui jostain. Melissa. Niin, me hukattiin se nainen. Fuck me. Tää on aina tää, kun tulee pilves kauppaan, niin tässä ei tule yhtään mitään. Okei, pysy sitä tässä ankkurina. Mä menettiin melluun. Onks mä nyt telkkarissa? Nyt oot teille. Äitille terkkuja. Yeah. Okei. Kauppareissut suoritettu, ryytynyt paukuissa. Haluan vaan kuvaa tän loppuklipin nopeasti, mä pääsin syömään jätskiin. Noin. Käydään katsomaan noin kaksi kissaa, jotka tää kommunikämpä sanoo tosi pieni, ne tuli siis tosiaan eilen. Eli ja niillä on kirppuja, ja kirppuja löytyy, joten nyt on sitten... Tuli oli antoinen kirppulääkkeen niillä, niin pitää vaan pestä. Okei, okay, eli siis pestä jolla kirppusampuulla vai vedellä vaan? Ne on niin pieniä, että niitä ei voi pestä kirppusampuulla. Ja niille annettiin pentukissoille tarkoitetut kirppulääkkeet, jotka on luonnollisesti miedompia. Niin, tämä nimi on Bob Marley. Koska väri, you know. Miu! Titi, miu, miu, miu. Se on kyllä melkoinen panteri. Miu, miu. Ja mikäs tän tyypin nimi nyt sit oli? Chester. Chester. Miu. Sulla kävi kuulee lottovoitto, kun pääsit meikäläisen tykö asumaan. Sulla tulee olemaan lystiä. Sulla tulee olemaan niin lystiä, että et kuule osaa arvaakaan. Ja sä et tiedä mitään tästä maailmasta, kun sä oot tullut täällä vaan pari viikkoa vasta. Sä oot ihan hölmönen. Okei, sit pestään kissat kirpuista. Tai me lupesee, me katsotaan, että sen patakas vieressä siis. No on se kyllä syöpöä. Tossa kirppu. Sori. Sä sait sen kirppu sormen irti, revittyy. Sit on kirput revitty susta irti. Mä nimskua. Eikö lohduta? Se on hyvää. Mäo. Toinen peloissa on. Se on niin pieni vielä, ettei se ymmärrä. Okei. Kirppuhoidot menossa ja Melissa kertoo teille tänään iltasadun, niin pääsette kaikki nukkumaan. Okei, tää on siis tapahtuma, joka on tapahtunut mulle ihan oikeesti ja yhdelle mun ystävälle. Kävi semmonen ikävä tapahtuma, että yksi meidän ystävämme menehtyi ja valmistauduttiin sinne sitten hautajaisiin ja mentiinkin sitten siihen siunaustilaisuuteen, mutta mentiin tunti myöhässä. Ja se meidän idea oli siinä, että me mennään sinne ns. Niin kuin, vähän niin kuin siihen jälkitilaisuuteen, että me ei mennä siihen niin kuin varsinaiseen niin kuin siihen seremoniaan tai siihen. No, siinä oli sitten ehtinyt jo päättyä se siunaustilaisuus siinä ja oli ehtinyt alkaa jo seuraava jonkun vanhan miehen hautajaiset siinä. Me mentiin sinne sitten hautajaisiin, me ihmeteltiin, kun ei näy ketään kavereita, mutta me vietiin se juttu jo niin pitkälle, että me mentiin pahoittelemaan hirveästi tästä kuolemasta sitten joillekin ihan random ihmisille. Sitten ne oli ihan itkukurkussa, niin ihmiset siinä, että anteeksi, mutta ketä te oikein olette? Sitten me oltiin, että nää ei vissi ottaa henkilön hautaista. Ei ole! Okei, me tästä lähetäänkin, että osan ottaa meidän, sitten me luikittiin äkkiä sit karkuun. Tää on noloin asia, mitä mulla on ikinä tapahtunut. Mut toisaalta tää oli ihan vitun hauska tapahtuma sen surun keskellä. Mutta tämmönen tapahtuma oli iltaselta. Koominen. Joo, siinä on ollut varmaan Martin, ex-vaimo, että leski on sieltä, ketä vittu nää huorat on tässä? 20 muijia tulee sinne, ukvanhan. Se oli itse 17-vuotiaana tai jotain.
Mä en tiedä, että Matilla on ollut näitä sidehoroja hirveän paljon. Okei, hyvää yötä ihmiset.